Ja vanha piha, 4, 2, 2 ja 2. Taskilaan kosuttaa ja Taskila sai jarrun päälle. Eipä lähtenyt sitten lentoon ja missä on sitten Mattila-Peko. Hän on tässä vaiheessa 7 paikalla. Ja nyt veksailee siellä Taskila, ei muuta kuin 1 miljoonaa perään. Ja sitten Suma seisoo 4-5 paikalla. Siellä tulee jonkinnäköistä pönttiä. Ennään se mukaan oli asialla ja nyt sieltä noustaan ensimmäistä kertaa. Kärkipaikka, se on vanha pihalla. Vanha piha, erittäin kokenut kuljettaja, löytyy muun muassa talvimestaruuden senioriluokan voittoja ynnä muita haluttaa tässä paikka. Se on Kososella ja kolmannen podium paikalta on lähtenyt ja seuraavassa on tulossa, jota tuo sitten Antti Himanka ja Himankan takana tuleekin sitten seuraava kuljettaja, joka oli, ei käytetä mennyt aikamuotoa vaan edelleen, eli Himanka, hän on sitten jäsenellinen taas, eli näinhän se oli, ja hän edelleen on tuo 120 Penttula, eli Penttula 4, Himanka 5, kun lähdetään viimeiselle kierrokselle, ja kärkipaikka, se on Kososen hallussa tässä paikalla. Missä on vanha piha, siinä on tulossa. Hän on tippunut 3. paikalle siinä aikana, kun kävi 4 paikkaa läpi. Ja näin tuo tilanne muuttuu. Viimeiselle kierrokselle lähtee Taskila. Hän on 7 paikalla. Pasi Ojajärvi on joutunut keskeyttämään. Ja tarkoittaa sitä, että hän on 8 tänä päivänä. Mikko Kosonen, Raitio Nurmela-autoilija, Turku City TV. Onneksi olkoon. Senioriluokan voitto, päivän 2. Mikko Nukusta Potemään urheiluautoilijat, päivän 3. Jari, vanha piha Kolarin